Ozu-san. Ainakin Kaurismäki, Suomesta on 11 huonoa elokuvaa ja kaikki se on sinun syytäsi. 1976 Lontoossa veljeni pakotti minut Lontoon elokuvamuseoon, jossa näin elokuvan Tokio Monogatari. Elokuvan jälkeen hylkäsin haaveeni kirjallisuudesta ja päätin ryhtyä metsästämään punaista vesikannua. Eniten minua, joka olen kasvanut amerikkalaisen elokuvan vaikutuspiirissä. Eniten minussa herättää kunnioitusta se, että Ozu ei koskaan ole tarvinnut yhtäkään murhaa, väkivallan tekoa tai laukausta kertoakseen kaiken oleellisen ihmiselämästä. Olen tehnyt 11 huonoa elokuvaa tähän asti ja päätin tehdä vielä 30, koska en suostu menemään hautaan ennen kuin olen todistanut itselleni, että en koskaan pääse teidän tasolleni, herra Ozu. Olisin ehdottaa kuvauksen paikasta tätä vanhaa tehdashallia, koska olen taipuvainen menneisyyteen päin, enkä suinkaan eteenpäin pyrkivä ja tulevaisuuteen tai tekniikkaan luottamuksella suhtautuva ihminen. Katselen mieluummin taaksepäin ja luulen, että myöskin Ozu teki näin oman aikansa Japanissa. Hautakiveni aion kaiveruttaa sanat synnyin, mutta arigato.